Mitä tässä suotta sen enempää arpomaan? Pistetään pyörimään vaan. Noniin. Terve. Pitkästä aikaa. Nyt voi sanoa ihan tämmöinen rehellisesti pitkästä aikaa, niin kuin kaikkiaan sanoo pitkästä aikaa, vaikka olisiko 2 päivää aikaa videosta edellisestä. Tässä tosiaan nyt meinas käydä ekaa kertaa sillä tavalla, että jos ei olisi kamerassa ollut, niin kamerassa. Kännykässä, kalenterissa ollut muistutusta, että pitäisi niin kuin nurkkapäivä olla tänään, niin olisi saattanut vaikka unohtua kuvaamasta, että niin kuin just ainakin tähän hetkeen. Istuin tuolla kaikessa rauhassa vaan sohvalla ja kattelin Areenasta semmoista sarjaa kuin Leftovers. Rupesin katsomaan sitä ekaa jaksoa ja tajusin, että me on katsonut tätä joskus aikaisemminkin. Yle on näyttänyt sitä ennenkin. Nyt me jännityksellä odotan, että kun me sen ekan jakson katsoin, että onko me nähnyt myös sen toisen jakson, vai onko me silloin katsonut vaan ekan jakson. Mutta katsotaan, miltä sen sitten vaikuttaa, kun tutustun siihen taas lisää jatkossa paremmin. Mutta niin, siis meinas tosiaan unohtua koko tämä homma. Ilmeisesti tämmöinen 2 viikon tauko, tai viikon, miten se nyt sitten ottaakin, joulun pyhineen, kaikkineen, arjen sotkemisineen, niin sekoittanut sen verran rytmiä, että ei edes ollenkaan niin meinannut tajuta, että sehän on oikeasti niin kuin lauantai aamupäivä tällä hetkellä menossa. Toki kun sinä tätä videota katsot, kello voi olla ihan just sitä, mitä se on. Ja Clementinillä toki lähdetään liikenteeseen tänäänkin tässä ihan mukavasti. Niin, se meni se joulu tossa sitten. Mitäpä sitä jouluna tuli ihminen siellä tehtyä? Oliko perinteistä laatikon ja kinkun syöntiä vai minkälaisia joulutapoja siellä nyt on? Ja tietenkin sitten aina kaikkia kiinnostaa, että mitä se pukki toi lahjaksi vai toiko se yhtään mitään? Meillähän ei nyt ole tolleen enää niin kuin perheen kesken 2 vuoden ollut tapana ostaa niin kuin mitään lahjoja, joten sikäli tämmöinen traditio on niin kuin, mikä täällä kolisee? Onko täällä niin kuin, jumalat, naapuri mekkaloi täällä. Ettäs kehtaakin. Niin, ei olisi siis ollut tapana enää 2 vuotta ostaa mitään lahjoja. Parilta kaverilta sain sitten, yhdeltä tuli joulusukaat ja sieltä tuli vähän vihreitä kuulia, mikä oli erittäin hyvä, koska en ollut vielä itse niin kuin missään vaiheessa ennen joulua tajunnut ostaa itselleni vihreitä kuulia. Nyt niitä on tullut rasiaalinen. Ei ihan täyttä rasiaa enää, mutta kuitenkin. Ja niin sitten sain tämmöisen jonkun pihasiilin tuonne parvekkeelle vahtimaan pöydälle, nyt se on sitten siellä. Ja niin kaikkea tämmöistä, jos niitä ovia pitää paiskoa tuolla tavalla. Niin siinä sillä tavalla meni sitten joulu. Ja ihan olin tuolla siis vanhempien luona käymässä äidin lihapatojen ääressä viikon verran siellä kotiudun tuossa torstaina. Joten nyt on taas ihan omassa rauhassa. Jaa, pitäisikö nyt ottaa tähän heti alkuun sellainen osio kuin kommentit, koska silloin ennen jouluahan minä pidin sen live-nurkan, ja sen liven jälkeen tajusin yhtäkkiä, että perhana, ei tullut ollenkaan käyty edellisen videon kommentteja läpi. Toki sitten katsoin, ettei niitä siellä hirveästi ylipäätänsä edes ollutkaan, mutta käydään nyt kommentteja läpi saman tien, ettei käy niin, että oltaisiin niin kuin jotenkin ihan täysin vaikka unohdettu ne. Otetaan tähän nyt ihan varmuuden vuoksi toi edeltänyt nurkka, missä taisi jotakin kommentteja täällä. Ei tämä, ei nyt on ihan väärä. Missä on? Miten näin tämmöisessä järjestyksessä tällainen? Missä tuolla? Miksi se on tossa kohtaa? Katsotaanpa siis tämän 9. päivän, mitähän kommentteja täällä on näköjään. Hattu Ukko pistänyt useampia kommentteja täällä. Kyselyt myös muun muassa, että mikä ihme tuo kisa on. Tarkoittanut siis tätä tietokilpailua. Hattu Ukko oli kyllä tuossa livessäkin silloin sitten jo 2 viikkoa sitten paikalla ja sielläkin jo kerron tarkemmin, että tämähän on siis joka perjantai paikallisessa kuppilassa tämmöinen tietokilpailu intoilija ihminen pitää tietokilpailu, siis pubivisaan, missä näitä kysymyksiä siis käydään läpi. Siksi mulla on noita paperita tuossa sitten aina niistä visoista niin kuin täällä hallussa meidän joukkueen osalta. Toki nyt ollaan siis joulutauolla. Visailut jatkuu, en tiedä onko ensi viikolla jo, vai jatkuuko sitten vasta loppia sen jälkeen, mutta kuitenkin. Siellä nyt ei oikeastaan muuta ihmeempää kommenttia siinä edellisessä ollutkaan. Ja sitten tuohon liveen, ei tälläkään kertaa, muistan kun silloin kun ekan kerran pidin livenurkan silloin syksyllä joskus, 2 kuukautta sitten, niin siihenkään ei niin kuin jälkikäteen tullut kommentteja yhtään niin kuin mitenkään sillä tavalla kuin mitä näihin yleensä tulee muutamia edes sitten.
Ja tota, niin aika sama oli nyt tässä tämänkin kertaisessa livessä, että ei sinne tullut kuin jälkikäteen sitten vaan kaksi kommenttia. Siellä on Lare käynyt laittamassa, että kääk, missasin tämän. Mutta onneksi Lare on kuitenkin sitten löytänyt tämän tallenteen ja käynyt katsomassa sen. Ja sitten kun siellä taidettiin siinä liven ulkossa vähän keskustelustakin elokuvista, niin Minka on täällä pistänyt sitten, että ootko katsonut Hobbitit? Ja pesuhuonekin pitää näköjään meteliä tuolla. Oon katsonut Hobbitit, mutta tota, en nyt niille ehkä lämmennyt ihan niin paljon kuin näille Sormusten herran elokuville. Lähisinä nyt tökki on ylipäätänsä se, että niinku pieni kirja on paisutettu kolmeksi leffaksi, niin siinä on aika paljon semmoista kaikkea täytemateriaalia. Niin en nyt sitten niistä ole sen enemmän sykähdyttänyt itseäni, mutta tota niin, ihan on kuitenkin tullut nähtyä ennenkin. No, siinäpä nyt kommentit, joita ei siis tosiaankaan ihmeemmin ollut. Tähän samaan väliinhän nyt voisi pistää sitten vielä että tietenkin muistutuksena, että siellähän on tullut parikin uutta videota kanavalle tässä välillä. Siellä livenurkassa jo kerroin siitä, että sain talteen sen, tai siis että sain tubesta itselleni ihan tiedostomuotoon sen Hihna 247 lähetyksen viimeiset 2,5 tuntia. Ja siitä nyt tosiaan sitten tein, niin kuin silloin vähän jo lupailin, sieltä löytyy sellainen kooste, missä on sitten oikeastaan nyt parikymmentä minuuttinen kooste suunnin piirtein, mitä mahtoi siinä olla, niin siitä minun live-striimistäni Hihna 247 liittyen, niin se kannattaa käydä katsomassa, jos haluaa. Siellä on kuukausi jo kohta 350 ihmistä käynyt katselemassa, että millaista se on tuijottaa livenä kassahihnaa. Käy sinäkin katsomassa, jos et ole vielä käynyt katsomassa. Ja sitten toivevideona taisi tuossa keskiviikkona tulla ilmoille tölkin palautusvideo. Sitä oli siellä muutama toivonut sen jälkeen, kun minä niitä aikoinaan, kun niitä tölkkejä pistin muovikassiin, niin nyt sitten käytiin palauttamassa pikaisesti ne tölkit tuonne kauppaan, niin on tässäkin taas katsojia kuunneltu ja toiveisiin vastattu. Semmosia. No mitäs sitten? Nyt mulla ei ole tässä saunasiiri-osiota, koska ei ole tullut käytyä saunassa sen jälkeen, kuin mitä viimeksi tässä ollaan oltu. Joten se joudutaan nyt skippaamaan kokonaan. Mitäs ihmiset nyt meinaa sitten, niin kuin joulutuli tässä jo käsitelty, mutta sieltähän tulee tämä uusi vuosi ihan kohta. Onko Ville ja uuden vuoden suunnitelmia ja onko raketteja ostettu, eli haluatko tuhlata rahasi tuhoamalla luontoa? Näin. Voit ihan tunnustaa nyt tässä kommentteihin sitten, että oletko tällainen luonnontuhoaja ihminen siellä? Ei minä mitenkään syyllistä, mutta oletko luonnontuhoaja ihminen siellä? Tuhlari sinä siellä? Niin. Katsotaanko, vaikka nyt tietokilpailusta onkin taukoa, niin siinä livessähän minä pistin pari kysymystä teille. Elokuva-aiheisia ainakin olivat, muistaakseni, niin tota, käydäänpä nyt sitten läpi nekin pikaisesti, mitä sieltä silloin elokuvia teiltä kyselin. Siellähän muistaakseni näistä ainakin tämän tässä näin virveli siellä tota, niin ihan livessä ratkaisi, että sehän on Ihmemaa Ots. Kyllä, se on Ihmemaa Ots. Siinä sen yläpuolella on sitten tällainen leffa kuin Metropolis. Ja tuohon sitten, me yritettiin tarjota sinne kovasti tätä niin jouluista elokuvaa Ihmeellinen on elämä, mutta Citizen Kane sinne sitten kuitenkin loppujen lopuksi oli oikea vastaus. Tämähän tässä oli King Kong ja alimmainen oli sitten Casablanca. Nämähän oli tuota sen, olikohan nämä sen elokuvavisan kysymyksiä silloin, vai olikohan nämä sitten ihan sen normaalivisan, ei voi enää muistaa, mutta kuitenkin. Ne saattoi olla tuot. Ja sitten toinen tämmönen elokuva-aiheinen oli tässä niin kuin, taisin kysyä nämä, muistaakseni kysyin. Nämä oli sieltä elokuvavisailusta ainakin. Siinähän on siis, mehän veikattiin tähän niin kuin Hitchcockin takaikkunaan, mutta höpö höpö, sehän on Psyko. Me ollaan tähän samaan miinaan menty ennenkin, ollaan tätä samaa kuvaa tarjottu silloinkin takaikkunan kuvaksi, mutta ei se ole silloinkaan ollut yllättäen. Sitten siinä löytyy Ice Wide Shut ja siellä on Jackie Brownia ja Kesäleskeä siinä Marilyn törröttää siinä kuvassa. No sitten oli vielä tota niin, kolmantena taisi olla tämmöiset kuvat täältä, että mikä näitä yhdistää, niin tässä yhdistävänä tekijänä oli Patton, kenraali Patton.
Eli siis tota, niin siinä on panssarivaunu, jonka siis tyyppimerkki taitaa olla Patton. Sitten siellä on tommonen tyyppi, joka esittänyt ilmeisesti, mitähän se nyt oli, kun se nyt sitten Patton ei jossakin ehkä mahdollisesti esittänyt. Ja sitten tuossa oli jotakin aseita, jotka jotenkin liittyi johonkin, ja sitten oli joku Patton, tämä herra Patton oli sitten Tukholman olympialaisissakin joskus ollut ilmeisesti kilpailemassa ammoisina aikoina, ennen kuin oli sitten alkanut näihin sotapuuhin tälle enemmälti, mutta se oli joku tämmöinen, noin. Minä en tästä siis tiennyt yhtään mitään, mutta muut sen sitten siellä arpovat jotenkin kohdalleen meille. Siinäpä oli visailuja, ja näihin sitten palataan taas, kun visailutkin palaa joskus tuolta joulutauolta takaisin. Jaha. Aika tässä sen ihmeempää enää uutta vuotta odotellessa ja katsellaan, mitä maailma tuo tullessaan. Tällä hetkellä luennan alla oleva kirja, Poro Mafia, Mikko-Pekka Heikkinen, jonka siis taisin mainita siellä livessäkin, kun kirjoja vähän läpi kävin. Tämä on vaikuttanut ihan hauskalta opukselta. Sijoittuu tuonne Lappiin taas vähän tämmöistä pientä poromiesten välien selvittelyä. Mut joo, tässä nyt tämmönen ei tämä nyt vaan tarmaa vaan. Joo, sehän meni kauhean hyvin. Ei muuta kuin voidaan vaikka lopettaa tähän, niin ei mene enää yhtään sen hankalammaksi tämä homma. Ja sen verta vielä voisin sanoa tähän loppuun, että varmaan ehkä tuossa nyt tulevina aikoina tässä päivinä, viikkoina, koska meillä tätä joutuaikaa nyt on, koska työt loppu, niin luultavasti Lego-striimiä voisin pitää tässä joskus. En tiedä, pidänkö nyt viikonloppu varmaan menee tässä aika äkkiä kuitenkin, mutta ehkä sitten ensi viikolla, kyllä mä se luultavasti niin kuin ilta-aikaan kuitenkin ehkä sillä tavalla sijoitan, että sinne pääsee semmoisetkin, ketkä, tai alkaako kenelläkään vielä työt, no työt varmaan alkaa ihmisillä kyllä kuitenkin jo tässä niin kuin ensi viikolla heti, mutta koulut ei välttämättä vielä ala, mutta joo, mitäpä sitä käytettäisiin sitten sen enempää pohtimaan alkaa, kun alkaa ja näin, mutta että niin joo, terve! Linkoa. Mm.